Elämä tempaa meidät mukaansa, yllättäen tälle hyvin selittämättömälle matkalle, jossa päätöksiä teen yhtä lailla minä kuin sattumakin. Meillä oli mahdollisuus valita meidän yhteisen taipaleen alkuhetki ja perustaa perhe, kun sopiva aika on. Sattuma saakoon sitten seuraavan erän. Kaiken sen loputtoman toivomisen ja odottamisen jälkeen on vaikea käsittää, että tässähän me nyt ollaan, me kolme yhdessä. Meidän yhteinen unelma muuttui haaveesta todellisuudeksi, kun ymmärrettiin kysyä apua. Arkisetkin asiat on saaneet juhlan tuntua, kun ne saa jakaa kaikista rakkaimpien kanssa. Mä oon nähnyt läheisten kaipuun ja sen valtavan odotuksen, ne pettymysten aallot ja isot haaveet. Auttaminen tuntui sen takia jotenkin tosi tärkeältä. Mä olin vähän epävarma koko prosessista alkuun, ja ilman näitä ammattilaisia tässä ympärillä tuskin olisin edes uskaltanut. Sen on joka tapauksessa oppinut, että aina antaessaan saa takaisin. Paljon enemmän kuin mistä lopulta luopui. Ei me osattu toivoa, että tämä unelma yhteisestä lapsesta olisi lopulta meille näin pian, näin todellinen. Tätä arvokkaampaa lahjaa mä en edes osaisi nimetä. Kaikkien valvottujen öiden ja epätoivon hetken jälkeen tuntuu hassulta, että onni oli vain yhden puhelinsoiton päässä. Ja nyt ollaankin jo elämämme matkalla. En koskaan epäillyt, ettenkö uskaltaisi. Etteikö me luotaisi ihan mieletön elämä yhdessä kaksinkin. Mutta kyllä se tuki ja turva, mitä sain klinikalta, oli korvaamatonta. Elämä on vaan tämmöinen unohtumaton seikkailu. Ja tälle seikkailulle tämän pienen ihmisen halusin ehdottomasti mukaani.